Tervetuloa videolle. Ollaan tällä kertaa tultu Anttilanvuoren discgolf-parkkiin vanhalle kotiradalle vähän kokeilemaan ihan peruskierrosta. Että aletaan pikkuhiljaa tuntemaan noita Pro Discuksen kiekkoja vähän paremmin. Hirveän pitkiä väyliä ei oo, mutta muutama vähän pidempi löytyy. Niin kuin toi 13, 105. Muistaakseni on ollut aikamoinen mettäpilli. Tällä näyttää olevan puita kaadettu vähäsen, niin saa nähdä miten paljon täältä puuta oikeasti kaatunut. Niin eipä siinä oikeastaan muuta. Lähdetään katsomaan, miten onnistutaan kaatamaan vanha kotirada maastoon. Tervetuloa videolle. Siinä vähän näkyy tiin etureunaa ykkösväylällä. Niin on aika simppeli, 46-metrinen tämmönen pieni loiva ylämäke. Mä lähden hakemaan ihan Origolle kevyen heiton, niin katsotaan mihin saadaan. Toivottavasti lähelle, että saataisiin paljon pirkkoja tänne. Pitäisi olla aika lähellä. Ykkösväylä. Heti pirkko. Ei sitten muuta kuin kakkosväylää kohti. Tämä on väylä 2. Kori näkyy tuolla. Niin. Tässä on vähän niinku 2 reittiä. On toi suora ja sitten on toi hysse. Mä lähden koittaa hyssellä. Olarin jokerille. 72 metriä pieneen ylämäkeen, niin saa ihan jo antaa pikkusen potkuakin jokerille. Niin kuin noin. Pitäisi olla muutamassa metrissä. Niin lähdetään katsomaan, missä siellä se on. Saatiin ihan hyvin tää korin taakse. Niin otetaan tästä nyt kevyt pirkko pois. Noin. 2/2. Huhhuh. Väylä 3. Tämmönen kevyt pikku pilli. Mutta niin sanotusti en oo tuosta pillistä heitellyt. Vaan täälläkin. Tuosta noin välistä tämmönen pikku hyssy. Katsotaan tästä näin tämmönen kevyt pikku hyssy. Oli vähän liian kova hyssy. Mutta no niin. Tämä on vähän ikävä paikka, että kunnolla varmaan näe, mutta pientä haaraputtia vaatii. Onneksi jäi tuohon. Vois muuten voinut mennä aika kauan. No, ei saatu 3. putkea. Vähän ui liikaa tänne vasemmalle. Lähdetään katsomaan. Ei oo onneksi paha nosto enää. Niin saa parin kortti. No, 3 väylää -2. Siinä on ihan hyvä suoritus tähän asti. Tai nyt ei valitettavasti teitä saa tarpeeksi korkealle, että näkisitte korin, mutta se on noin suurin piirtein tuolla kummun luona. Niin mä lähden hakemaan nyt vähän erikoisemmalla työkalulla. Nimittäin Patreonin tilaajana tulleena kiekkonen Shadow White Origo. Lähdetään kokeilemaan. Riittääkö 77 metriseen väylään pieneen ylämäkeen? Kokeillaan. Alas. Alapanta. Uppista keikka. Harmi kun te ette näe tonne asti. Oli kyllä aivan täykki. Mutta veikkaisin, että pirkka tulee kun alapanta osuttiin. Tää ei kauhean kauas jäänyt. Vähän korkeampi olisi saanut olla.
Tarvitsisi nostella näin lyhyitä matkoja. Kyllä, Shadow White, muovi ja Origoni, kyllä ne toimittaa. Väylä 5. Shadow White, Origo. Kokeillaan vaan saada suorana se tonne. Nyt ollaan synkässä paikassa, katsojat. Todella synkissä. Tää tuli vähän tänne kummu alle. Korihan näkyy siis tuolla. Me ollaan tossa. Katsotaan. Tuossa vielä puukin edes. Toivottavasti ei rolla kausi. No, ei onneksi kauaksi jouduttu. Ihan kohtuullisella paikalla vielä. Löytellään samalla ketjusta kaikki solmut pois. Jatketaan sitten seuraavalle väylälle. Kori on tuolla edessä. 80 metriä. Niin, väylä 6. Lähdetään kokeilemaan Legionilla, mikä tuli tuolta Archerieksistä. Pitäisi saada suoraan. Kokeillaan. Vielä lähtee ensimmäinen heitto tällä kiekolla. Pitää vähän kaikkia kokeilla. Ja sitten vähän. Joo. Ihan näpsäkkä heitto. Kutosväylä. Putti. Legioni tuli ihan nätisti. Samaa vanhaa Origon puttia kohti. Ei saanut tällä kertaa. No, paari tästä väylästä. Sitten lähdetään seuraavaa väylää kohti. No niin, nyt ollaan väylällä 7. Anttilan vuorella. Katsotaan sitten mitä saadaan oikoiseksi. Lähdetään Spartalla hakemaan. No niin, ja sitten lähdetään puttailemaan. Korin takana on pieni kieleke. Niin kokeillaan, että jos saatais, on kyllä yli 10 matkaa, mutta epäilen, mutta katsotaan. Ja sitten vaan paarikortti. Oi. Videossahan ei nyt näe, mutta Kori on suurin piirtein tuolla ton pienen metsäpalstaleen takana. Niin kokeillaan Lukerokkasen Shadow White jokeri tonne saada. Ei oo pitkää väylää onneksi täällä paikassa. Pitäisi olla putilla, vaikka onkin vähän lyhyt. Jokeri jäi vielä vähän matkaa, mutta eiköhän se pienellä putilla saada korjattua. Niin kuin noin. Sitten on seuraavana vuorossa väylä 9. 82 metriä. Pikkuhiljaa kääntää koko matka oikealle. Ois aika fore-myönteinen. Mutta lähdetään ottamaan vielä Origo-rysty tosta haltuun. Pikkusen koko ajan antaa mennä, niin eiköhän sitä hyvä tuu. Kokeillaan. Voidaan olla puttaamassa, en ole ihan 100 varma. Mutta jonkinlainen chanssi sieltä pitäisi olla. Tää oli ihan hyvin tullut tästä 9 kyllä.
Siitä vaan Pirkkoa korttiin. Sitten normaalisti tää on enemmän tuolla vasemmalla metässä. Mutta ei lähdetä valittamaan siitä, että tänne päästiin. Nyt ollaan väylällä 10. Tää ei oo kertaakaan ollut näin avonainen, kun mä oon täällä käynyt. Kori vähän näkyy tuolla. Tää on ollut aika metsässä aikaisemmin. Kokeillaan taas jokerilla. Pikkuhyssä. Nykyään tästä pystyisi vaikka mitä heittämään forella tai muulla. Mutta kokeillaan. Tuokin olisi ennen ollut ihan suoraan mettässä, mutta siellä se on korin vierellä. Vähän korin takana. Toivottavasti vähän edes näette, missä meikäläinen hiihtää. Sieltä 3/3 putki. Ja on harmillisesti yksi paari välissä. On kyllä hakattu tämä metsä. Väylä 11. 45 metriä. Lähdetään hakemaan Origolla pikku antsarysty. Ja siellä putilla, mutta otti vähän ikävästi tuonne mettään. Se meni syvälle. Lähdetään nyt katsomaan, onko täältä saatavilla enää mitään. Se otti pari puukikkiä tänne metsään. Joo, ei täältä ei oo enää saatavilla oikeastaan muuta kuin viereen vaan. Ollaan sen verran kuusten takana, että ei tuolta ole mitään linjaa mihinkään suuntaan. Korialle vaan ja kori. Näin se kuulkaa. Pari pilkkoa paaria ja toivottavasti saatais pari pilkkoa taas putkeen. Eli väylä 12. Aika aukeeksi on hakattu. Lähdetään tämmöstä Patreon Shadow White Origoa kokeilemaan tosta 2 kiven yli, minkä takana sitten kori onkin. Katsotaan miten sen sinne saa. Ja sitten takaisinpäin. Pitäis olla aika hyvä. Voi olla vähän lyhyt. Aika näpsäkästi taittu tuonne. Ihan mukavan tuntunen toi Origokin Shadow White. Ei se tosiaan kauhean kaukana ollut se Shadow White Origo. Saattaa olla, että vaihan kyllä kohta uuteen puttiputteriin alkaa olemaan sen verran kovalla lommolla jo, että pitäis kisakauteen alkaa valmistautumaan, kun hetken päästä onkin jo tammerouppi. Sitten ollaan väylällä 13. Varmaan ainut, missä täällä joutuu vähänkään pidemmälle heittää. Otetaan tutut turvalliset toteemit tai toteemi käyttöön. Yritetään tästä kiven yli pieni hysseflippi ja korjaa kohti. Mä yritän nyt väistää teidän edestä, niin näette mihin heitto lähtee. Se oli hyssy. Niin sanotusti suora hyssy. Sitten lähdetään pienelle puttausringille. Tää on onneksi hypätä vielä. Oisko? Vähän ennen korjaamaa. Harmillisesti, mutta sieltä pääsee paarin vielä hyvin ottamaan. Tää on aika pitkälti pirkkopaari. Harva pugi.
Siitä saatiin paarikin tästä väylästä ja kohti seuraavaa pettymystä. Ja nyt ollaan väylällä 47 metriä. Kokeillaan the greatest shot tuolta pikkuhyssessä saada alas tonne korille. Kokeillaan onnistutaanko. Nyt näyttäisi ihan hyvältä. No niin. Ihan hyvin se tuli tuohon vähän korin taakse. Ihan hyvin, niin Sitten nostellaan vaan taas toivottavasti pirkka pois. Ei se ole muuta kuin nostoja vaan. Niin sanotusti. Siellä näkyy kori 65 metriä. Tekis mieli lähteä taas heittämään Origo pikkuantsassa. Katsotaan miten lähtee. Ja takaisin. Ei lähtenyt. No, mutta sieltä jatketaan. No niin. Se olisi sitten taas puttaamisen aika. Katsotaan miten käy. On näköjään pieni antsaputi antama. Noniin. Se oli kyllä lähellä. Se oli tosi lähellä. Sitten lähdetään taas vähän puttaamaan. Ei oo onneksi kaukana. Ei oo onneksi. Kaukana. Joo, se olisi taas paari saatu vähän ikävästi. No niin, väylä 16. Kori on tuon kiven takana. Lähdetään kokeilemaan Shadow White Jokeria. Aika suorana. Vähän ennen koria mieluusti alas. Jos mennään korista pitkälle, siellä on kumpuja ja sieltä ei saa kyllä pirkkoa, joten me nyt lähdetään hakemaan. Kokeillaan. Riitääkö tarpeeksi? Voi olla pirkkoputella. Käydään katsomassa. No niin. Saatiin se vielä tosta pienen kuusikon läpi. Joo. Tästä sitten pitäisi lähteä kirkkoa taas napsasemaan. Noin. Hyvinhän se vielä lähti sujuumaan. Ei aina kun onneksi pari väylää jäljelle. Sitten päästään taputtelemaan kierros. Ei mitään hajoa kierrosluvusta, mutta eiköhän se kohta saada selville. Noniin, täällä 17. Jokeri suorana. Kori on vähän vasemmalla puolella. Niin feidillä sitten kori alle. Hakusissa sillä niin tohon, mutta toi lähtee pienen nousuun niin siihen ja sitten pikkus kipillä tonne korille päin. Niin kuin noin. Aika täykky. No, se pitäisi olla aika hyvin siinä. Se tuli näppärästi tuo jokeri nyt tuohon rinteeseen. Ei vaadi kuin pienen noston vaan. Tosissaan kori näkyy tuolla. 85 metriä. Pyrin vihreällä orikolla. Suora, vähän ylikääntävä. Ja sais käännettyä sen tonne. Kokeillaan miten käy. Pieni vastainen. Pitäisi olla aika lailla kori alla. Se ei nyt kääntänyt, mutta siellä on kallio vastassa, mihin saattoi tuupata itsensä.
Pitäisi olla aika lähellä. Lähdetään katsomaan. Niin kuin mä vähän veikkasin. Se on juurikin sen. Kallio on ottanut tossa tai kiveä, mikä tossa löytyy. Se on siitä iskeytynyt tähän ihan korin viereen. Siitä pääsi puttaamaan vielä kakkosen sisään. Niin tosissaan. Tämmönen kierros meillä oli tällä kertaa. Tulosta nyt äkkiseltään muista, mutta onneksi editoidessa sen saa lukemaan tuohon alas. Ja ihan ok kierros. Oli muutama missi, mutta muuten saatiin ihan hyviä onnistumisia ja tällaista. Niin oli ihan mukava tämmönen peruskierros vanhalla kotiradalla. Niin katsotaan, tuleeko seuraavaksi sitten kenttäreeniä tai jotain muuta, missä vähän pyritään saamaan mittakontrollia pikkusen vielä enemmän kuntoon, kun toi Tammero Open lähestyy pikkuhiljaa, niin sinne pitäisi saada se mittakontrolli pikkusen tikkiin. Niin, mutta kiitoksia kun katsoitte tämän videon, niin ei muuta kuin seuraava video.